Joo, sitten pistä ollaan valmiina lähtemään. Siellä on vapaa laukku, haavi niin kuin asiaan kuuluu, kumihavaaksella. Ja niin kuin näkyy, kamera on valmiina. Olisi kiva varsinkin, että jos väsytystilanteessa painaa tuosta vaan rekkiä, niin saapi kaiken mitä tarvitsee niin ylös. Keli on ihan 5/5 ja todella lämmin, että innolla autan. Tuntuu vähän taimen keliltä. Niin sanotusti pelipaikoilla. Innolla odotan. Vähän harmittaa, kun tää kamera ei tunnu vieläkään ihan täysin pelittävän. Tai en usko, että vika on kamerassa, vaan lähinnä ehkä noissa vanhoissa akuissa, mitä ei ole käytetty pari vuotta. Pian kuitenkin tämän tässä hollilla, että jos sieltä sattuu se kala tärppäämään, niin sen jälkeen vois pistää kokeilla pistää sen kameran päälle ja kuvaamaan. Että tuolla näkyy olevan pieniä hyönteisiä tuossa veen pinnalla. Ei varmasti tähän kameraan näy, mutta niitä on, eli veikkaan, että täällä on myös kaloja sitten syönnöksellään ja ei muuta kuin siimat kireellä. Mikä heti kalaisin? Tai risu. No, siitä sana 2019 korkeaa. Äsken jäi ensimmäinen vihe jo pohja. Mutta tosiaan vaihan tuosta ultralightista pikkusen paksumpaan medium lightiin ja tommosen Great Heronin 18 grammaseen lusikkaan. Ensimmäinen kala on kiinni. Pääsee kuvaamaan. Aika pienen tuntunen on. Taimenhän se siellä. Vuosi korkattu. Ai. Jes! Iso tain. Ainakin tämä on hyvä. No nyt paranee jo. No 900 grammaa. Äkkiä takas. Sinne meni. Sellainen oli päivä. Ei hullumpi startti. 2 taimenta ylös ja 3 tärppiä yhteensä. Ei hullumpaa. Alamittaisiahan ne oli tietysti, että takaisin pääsivät uimaan. Mutta hemmetin mukavaa hommaa. Ja kyllä tää tänne niinku älyttömän kuivan pilkkikauan jälkeen tuntuu todella hyvältä. Että jes. Tänään uusinta reissua. Eilen oli nimittäin niin hyvä päivä, kauan aloitus, että otin Möttösen matkaan ja lähdetään testailemaan, saisiko Möttönen elämässä ensimmäisen taimenen. Mikä jäi? Jäi se pohja viime syksynä, se Great Heron, se paras. Ai. En muistanut ostaa uutta tilaa. No ehkä mun pitää lainata sulle yksi sitten niistä. Että mulla on 2 näitä, mutta vähän väärän värisiä. Älä jätä pohi. Joo, nyt ollaan Möttösen kanssa tässä pelipaikalla. Day 2, Lahti X.
Ei mitään, lähdetään ottaa taimenet ylös ja odotuksen korkealla. Keli on vielä parempi kuin eilen, nimittäin tuuli painaa tuonne vastarannalle. Ja meillä on täällä tyynen puoli. Kala ottaa kiinni. Mitenkäs se kausi on lähtenyt käyntiin? Kaksi heittoa molemmilla siimat pahasti sotkussa, että pitää nyt purkaa ihan lähtötekijöihin. Joo, sehän kuulostaa ihan hyvältä silloin, että... Ei, tässä mennään eteenpäin, jospa se kolmas onnistus. Täällä on tekniikka vaihtunut, joka alkaa niitä tärppejä tulemaan. Jos toivottavasti nyt ei tule tärppejä, voi olla mielenkiintoinen väsytys. Siellä on Great Heroni siimon päässä ja räikkä säädetty kohille. Jarru on kohan. Ei tullut kalla. Joo, ei ollut tällä kertaa niin suotuisa tuo taimenen otti, että ei saatu yhtään ylös, mutta tärppejä oli pari. Keli oli 5/5. Ja sulla kanssa ihan mielenkiintoinen päivä, että... Siimaa meni. Siimat oli niin sanotusti löysellä. Ei ollut kireitä siimoja. Ei ollut tällä kertaa, mutta mukava ulkoilupäivä kuitenkin, ei mitään. Näillä mennään ja ensi kerralla sitten saadaan sitä kalla. Siellä on pyssy jorpakossa. Kai se on tsekaattava. Operaatio pelastakaa satamisrajanin pyssy. Oikea oppinen uniklat. Voi hevon en pistänyt tuolta. Tämä nyt ei onnistu tänään ollenkaan. Tuo. 7. kertaa väärältä puolelta. Niin. Ei paljon naarat. Sulla ei oikein koukut muuten ota kiinni nyt sinne. Eikö ollut pyörännyt se siima sieltä? Joo, tämä saattaa vaikuttaa. Semmonen nousi. Jos ei kallaa satu, niin saattiin pyssy. Aika mielenkiintoinen tappaus. Pulttilukko on hävinnyt. Veikkaisin, että tämä on .22. Koneen, ehkä LR. Tää ei tänne mikään 308 sovi.
Joo, on tämä jonkin aikaa tällä ollut. Ei ole ihan eilettä heitetty. Tämmönen kyllä tämä täysmittainen jo on, että... Ei tarvitse takaisin päästä. Ei, kyllä tämä niin kuin aina 3 kiloa painaa. Kyllä. Rasvaeva on näköjään leikattu pois. Niin näkyy olevan. Ei ole ollenkaan. Tämä on aika vanha tappaus. Ne ei yleensä näin pitkään elä noit. Ei nämä kyllä. Varsinkaan jos ne tuolla pohjamurissa pyörii. Ja ne. Pitäisikö tämä päästä takaisin? Kuiten niin. Semmonen oli kauden avaus Lahdessa X-tuota. Ja vaikka Kalla ei toisena päivänä tullutkaan, niin varsin mielenkiintoinen saalis. Ei vaan paljon näkyä kyllä tuosta pyssystä, mutta on meillä sitä videomatskua sen verran, että tämä näkyy. Mitä olet itse mieltä? Joo, harvemmin noita kyllä näkee. Poliisilaitokselle lähettä. Ei se auta. Ja jos joskus satut te löytämään tuommoista tuota, niin olkaahan varovaisi. Käykää ikinä painako sitä liipasinta, jos siellä sattuu olemaan latinkin, se räjähtää naamalla. Muistakka. Tämän näköinen tästä nyt sitten tuli. Saksalaista laatutyötä ja todennäköisesti vuosimalli on 1923. Kaliberi on .22, eli ihan perus pienoiskivääri. Suojeluskunnan harjoituspyssy. Merkintänsä tämä oli Gecko, eli GECO. Googlesta voi katsoa enemmän, mallimerkinnät pistetään tarkemmin vaikka tohon. Tämmösiä jos sattuu tuolta metästä tai järvestä itse löytämään, niin ikinä ei kannata mennä omiin pään ronkkimaan, jos ei tiedä täysin mitä tekee, koska nämä voi pahimmassa tapauksessa olla ihan hengenvaarallisia. Että suoraan yhteyttä vaan hätäkeskuksen kautta virkavallalle, niin sieltä löytyy sitten apu ja neuvot puhelimen kautta, mitä niihin tehdään. Mitä niille tehdään. Ja näin ratsuväki saapui hakemaan Gekoon. Sinne menee pienoskivääri.